Kyllä se tuo rannimainen verkko. This is a different fish now. No, the same as before. Very good fish. Yeah. This is very, very, very good fish. Sehän nykyisin vakio. Ja tässä on takaisin, ja ne hengissä sai. No ihan siellä on se ihmeellinen. No on se ihmeellinen, mutta on se toisaalta taas. Kun meillähän on niitä, jotka pannaan kirjolohen poikasia tuonne, niin siellä on isännät verkottamassa samaa. Nehän heti, kun me ollaan tuossa Koivussa Ossauskosken voimalaitoksen yläpuolella, kun lasketaan siitä Soran montulta, mikä on kuule siinä. Joo. Niin siitä pannaan kato poikasia. Niin. Tänään kun isännät menee ja verkottaa heti sen. Niin, ja onhan se niinku, onhan se jotakin kummaa ahaneutta kyllä. On. Minusta se tuntuu, että se on vähän samaa sarjaa kuin tuo Matin Kelekala-jotset. Se on just se sitä. Eikö se ole vähän samaa? Se on aivan just sen Sama sarja homma. Vähän mennyt jo likaiseksi verkot. Ei meillä nyt ole toisia verkkoja. Niin sulla ei ole toisia tuota. No ne on, kato Matilla ne toiset Niin, no sitten. verkot. Matilla oli pesussa. Mulla on yksi 55 millinen kotona. Joo. Joka on muuten vieläkin selvittämättä. Se pitää selvittää. Se voi tuo verkon puhtaus vaikuttaa. Kyllä sekin vaikuttaa. Se on selvä. No, nyt tulee iso maittaa sitä tähän mitä. Tulee. Ei me tiedä, mutta niinhän se on aina ruukannut tehdä. Niin, se on. Ihme, jos se yhtään matikkaa. Joo niin. Kato se. Ihan sama. That's muddy. Mud. That's considered a delicatessen in this time in the winter time. It's a very, very good fish. They make soup and a stew out of this fish. So, can you show if it has on the mouth? Ei ole. Nyt on pelkolas. It's like snake. Yeah. It's a little bit like snake or mikä se ankerias. Saako tuohon kytukseen? Et saa. Meillä ei ole vieläkään tehty sitä koukkua. Se Joka olisi... kerta me mietitään tästä. Joo, tässä vaiheessa. Aina niin, tässä vaiheessa. Noin. Nyt ei ollut niin iso niin normaali. Ei, small. The ones that we have cut before are bigger than this one. This is a small fish. Small mud. It's very good. Makes a very good soup. Very good soup. It lives in the bottom almost. Very, very close to the bottom. Tässä on kans kyllä aika pieni. Kostoksi pyöritellessä.